Mä oon Sinipalo Kelasta ja Kantapalvelusta. Ja pääasiassa mä oon nyt ollut tekemisessä sähköisen reseptin kanssa, mutta miten teillä tässä osallistujissa, niin onko teillä liittymistä niin kuin pääasiassa potilastiedon arkistoon vai onko sähköiseen reseptiin ollenkaan kukaan? Teillä on, joo, yksi, joo, ja varmaan siellä etäyhteyksien päässä. No, puhutaan pääasiassa potilastiedon arkistosta, mutta että hiukan sivutaan sitten tämän reseptin liittymistä. Ne hiukan eri tavalla menevät tässä prosessissa. Mikäs nuoli se oli täällä? Että vaikka mä menen alaspäin, niin tämä ei niin kuin jotenkin nyt kyllä vai. Oikealle. Kaikki nuolinäppäimet käytössä. Joo, tähän page tuolta. Katsotaan, kokeillaan nyt page down ja kokeilepas nyt. Katsotaan siinä varmaan, se on joku. Ainakin se pääsee tosta. Mutta meneekö tuolta? No niin, tämä ei tässä, kun se on page-näppä, niin se ei toimi. Okei, joo. Just. No niin, pieniä teknisiä hankaluuksia. Tässä on oikeastaan mun esityksen sisältö, mitä tässä käydään läpi. Eli ihan lyhykästi mä puhun tuosta Kelan roolista ja kantapalveluista. Sitten käydään läpi oikeastaan varmaan tämä meidän pääasia tässä on nämä kantapalvelun liittymisen päävaiheet. Sitten puhutaan myöskin tässä on aika paljon materiaalia tässä esityksessä ja aika paljon myöskin tuosta käyttöliittymästä rekisterinpitäjän tietoihin. Katsotaan vähän ajan käyttöä, että oli jonkun verran lopussa piti varata sitten siihen koulutusasiaan, niin 10 minuuttia. Joo, niin yritetään täsmätä siihen. Ja sitten tuosta muutama sananen tuotantokäytön aikaisesta toiminnasta. Ja siellä on sitten yksi slaidi tuossa yhteenvetona. Kantapalvelu ihan tuottaa, tässä nyt on yhteistyössä tietysti THL, VRK on tässä mukana tekemässä näitä kantapalveluja ja toteuttamassa, mutta että sitten näitä potilastiedon arkiston ja sähköisen reseptin näitä ylläpito- ja kehittämistöitä tehdään sitten Kelassa. Meillä on tuossa, mitä nyt tässä puhutaan noista meidän tehtävistä, niin tänä päivänä niin on tämä liittymisvaiheen tuki. Eli lähinnä tässä nyt on roolitus sillä tavalla, että THL vastaa näistä omavalvontasuunnitelmaa ja siihen liittyvistä, eli sehän on se suurin työ, mitä te joudutte tässä tekemään. Ja sitten Kela tulee mukaan siinä vaiheessa, kun lähdetään tekemään sitä liittymishakemusta ja sitä käyttöönottoa ja sitten sitä tuotantokäyttöä. Rekisterinpitäjistä sen verran, että tehän olette tietysti, niin kuin Päivi tuossa esityksessään kävi hyvin läpi nämä rekisterinpitäjät, kuka on milloinkin niiden tietojen rekisterinpitäjä, niin tehän olette terveydenhuollossa niiden omien tietojenne rekisterinpitäjänä. Kela on tässä, ehkä tässä potilastiedon arkiston osalta puhutaan tämmöisenä teknisenä rekisterinpitäjänä, esimerkiksi huolehtii sitten niiden tietojen hävittämisestä ja muusta sitten niin kuin lainmukaisesti niitä tehtäviä hoitaa. Kelan kantapalvelut on sitten myöskin tuon tiedonhallintapalvelun rekisterinpitäjä, eli siellähän on niitä informointia ja suostumuksia muun muassa. Ja sitten sähköisen lääkemääräyksen osalta niin Kela on sitten rekisterinpitäjä, varsinainen rekisterinpitäjä tuon reseptikeskuksen tietoihin. Kelan vastuulla on sitten tässä viestinnässä, että mitä viestitään, niin on tämä kansalaisviestintä ja meillähän on tuo kanta.fi-sivu siellä, jossa on erilliset osiot sitten kansalaisille ja toinen osio sitten ammattilaisille. Että THL on tämmöiset toimintamallikoulutukset ja ammattilaisviestintä se päävastuu ja sitten meillä tuo kansalaisviestintä. Ja vielä mainittakoon siinä, että tuolta kanta.fi-sivulta saatte sitten näitä esitteitä. Siellä on tilauslomakkeet, millä voitte tilata omaa organisaationne niitä esitteitä ja myöskin sitten tarvittaessa, mikäli teillä on tämmöinen isompikin lanseeraus vaikka jonkun potilastiedon arkiston aloittamisessa, niin meiltä kyllä tarvittaessa saadaan sitten viestinnän konsultointiapua. Tässä käydään nyt sitten nämä hakemukseen liittyvät
menettelyt läpi ja sitten tuohon käyttöönottokokeeseen liittyvät menettelyt. Eli tuo testihenkilötunnukset, sitten tuo raportointi- ja hyväksymisvaihe ja sitten arkistohoitajan käyttöliittymä. No, millä tavalla me voidaan sitten tukea teitä tässä liittymisessä? Tietysti meidän rajalliset resurssit on siihen, mutta että tarvittaessa osallistutaan tämmöisiin valmistautumistilaisuuksiin tarpeen mukaan. Tämä on nyt ehkä tietysti ollut enemmän siellä julkisen puolen isojen organisaatioiden liittymisissä, mutta hyvin ehkä vähäisesti pystytään osallistumaan yksityisen puolen näihin varsinaisiin valmistautumistilaisuuksiin, mutta esimerkiksi tähän tämmöisiin tullaan. Ja sitten myöskin tietysti ollaan tuotettu tuo materiaali teille siihen kanta.fi-sivulle, eli siitä hakemuksen täyttämisestä, käyttöönottokokeesta ja arkistohoitajan käyttöliittymästä. Siellä on hyvinkin yksityiskohtaiset nuo tiedot. Oletteko te käyneet tutustumassa sinne kanta.fi-sivulle teistä kukaan osallistujista? Olette. Hyvä, että siellä on se päämateriaali. Ja meillä on tuo neuvonta sitten tuon näköisessä sähköpostiosoitteessa, eli kanta@kanta.fi. Ja THL oli se kantapalvelut@thl.fi. Me ollaan kuvattu tässä esityksessä näitä kantaliittymisen päävaiheita tähän tämmöisenä porrasmenetelmällä, eli mennään läpi näitä portaita ylöspäin. Ja tuossa tuo valmistautuminen taitaa meillä olla tuossa, oli puhetta niistä kuukausimääristä, niin siinä taitaa olla 6-8 kuukautta, että pikkusen ehkä meidänkin kalvot tässä pitää nyt päivittää vastaamaan teidän kalvoja, eli se on se suurin työ, mitä tässä sitten teette tässä valmistautumisessa. No, tuossa ehkä tuohon valmistautumiseen vielä kertauksena, ehkä tuo liittyvä taho ja liittymismallit, että Päivi kyllä hyvin selkeästi tuossa omassa esityksessään kuvasi tämä, että kuka liittyy. Meiltä löytyy sieltä meidän sivustoilta ihan semmoinen varsinainen dokumentti, ketkä liittyvät kantapalveluihin, mutta että typistettynä se on tuo, mitä Päivikin sanoi, että se on se suora liittyminen ja sitten se yhteisliittyminen. Ja tosin kun mainitsin aikaisemmin, niin se yhteisliittyminen edellyttää sitä kantasopimusmallin mukaista sopimusta. Ja kuten niin siinähän on isot vastuut sillä, kuka lähtee sitten siinä yhteisliittymisessä vastaa siitä liittymisestä, että kannattaa ne hyvin sopimukset tarkkaan lukea läpi. No, sitten mennään tuohon hakemusvaiheeseen. Tuossa porrasmallissa on vielä se, että siinä on tuo PTA, meillä on lyhenteenä tuo potilastiedon arkisto ja resepti on sitten sähköinen resepti. Eli tähän asti mennään aika samalla tavalla ja samoin kuin tuohon hakemuksen tekemisvaiheeseen. Se hakemushan tehdään sieltä Kanta Extranetin kautta. Käytetään niitä katsotunnisteita, jotka on siihen Y-tunnukseen sidottu ja sieltä verottajalta saadut. Ja siellä kun mennään tekemään sitä hakemusta, niin siinä tehdään hakemus erikseen molempiin palveluihin, eli tehdään hakemus potilastiedon arkistoon, ja sitten mikäli on myöskin reseptiä mukana, niin sitten siihen erikseen se reseptiin se hakemus. Eli se kantapalveluun liittyminen ei tarkoita sitä, että joutuu niin kuin liittymään kaikkeen, vaan voi myöskin tehdä niin, että tekee pelkästään sen palveluun liittymisen, ja ei, jos on sitä arkistoa pitää vaikka siinä paperiarkistona, niin silloinhan se ei tarvitse siihen tehdä sitä liittymishakemusta. Ja siinä on sillä tavalla vielä helpotettu, että kun on toiseen tehnyt jo hakemuksen ja kun menee tekemään toista, niin siellä on jo valmiiksi niitä tietoja ja täydennetään vaan sitä palvelua koskevat tiedot uudestaan. Siellä kysytään ennen hakemuksen tekemistä, niin kannattaa katsoa se hakemuksen täyttöohje, niin voi vähän valmistautua siihen, että mitä tietoja siellä kysytään. Siellä kysytään tämmöisiä hallinnollisia osoitetietoja,
Sitten kysytään, te saatte järjestelmätoimittajalta tämmöiset tekniset tiedot, eli kysytään tämmöisiä liityntäpistetietoja. Ja sitten täytyy sen arkistonhoitajan tiedot olla jo siinä, kun sitä menee täyttämään. Samoin siellä kysytään näitä laskutustietoja. Myöskin sieltä kysytään sitten näitä yhteyshenkilöitä, eli semmoisia henkilöitä, joille voidaan lähettää niitä häiriöviestejä, että mikäli kantapalveluissa on joku häiriötilanne, niin sitten tälle henkilölle voidaan laittaa niitä tekstiviestinä ja sähköpostina sitten niissä tilanteissa. Tämä liittymishakemus, niin se täytetään sähköisesti ja ne tiedot tulee meille sähköisesti, mutta valitettavasti meillä ei vielä olla päästy tästä allekirjoitetusta versiosta niin kuin eroon, eli täytyy vielä sitten tämä hakemus, sitoumus, se on yksi A4, tulostaa ja allekirjoittaa. Ja se allekirjoittajalla tulee olla nimenkirjoitusoikeus. Joissain yrityksissä on niin, että allekirjoitukseen vaaditaan kahden henkilön allekirjoitukset. Ja sitten ei tarvitse laittaa, me ennen pyydettiin kaupparekisteriote sitten siinä mukana, niin sitä ei tarvitse enää laittaa, vaan meillä on nyt pääsy sinne Virejärjestelmään, niin me pystytään ottamaan se kaupparekisteriote, yhdistysrekisteriote ja säätiörekisteriotteet sieltä tulostamaan ja tarkistetaan sieltä sitten se nimenkirjoitusoikeus. Tuossa on nuo suositukset siitä hakemuksen postittamisesta Kelaan, että kun te olette sen tulostanut, niin me suositeltaisiin siinä potilastiedon arkiston osalta, että se olisi 2-4 viikkoa ennen sitä käyttöönottokoepäivää, jonka te olette sopinut sitten sen järjestelmätoimittajanne kanssa. Siinä on lähinnä se, että melkein voi sanoa joskus, että tämä postin kulku voi mennä jopa viikon ennen kuin se meille tulee se paperihakemus. Ja sitten jos siinä on jotain siinä sähköisessä hakemuksessa tarkistetaan ne tiedot, niin jonkinnäköistä lisäselvitystä tarvitaan siihen, niin siinä voi hyvinkin mennä se viikko, niin sen takia ollaan niin kuin pyydetty, että hyvissä ajoin mielellään vaikka laittaa sen tulemaan sitten sinne meille. Ja reseptissä riittää vähän lyhykäisempi aika. Me ollaan jonkun verran saatu meidän omaa käsittelyprosessia parannettu siten, että se meidän hakemus menee siellä meidän teknisessä järjestelmässä vähän nopeammin nyt sitten läpi. Ja ollaan hiukan varauduttu sitten näihin reseptiin liittyen vuodenvaihteen ruuhkiin, kun reseptistä on tulossa pakollinen, niin pystyttäisiin näitä liittymishakemuksia käsittelemään nopeasti. No vielä korostasin näitä liittyjä vastuita, joita Päivikin tuossa äsken jo puhuu. Siinä on tavallaan se liittymishake, se on hakemus, mutta samalla sitoumus sitten näiden kantapalvelujen ehtojen noudattamiseen. Ja siinä sitoudutaan, kun se allekirjoitetaan, niin siinä sitoudutaan meidän näihin yleisiin toimitusehtoihin, jotka koskevat kaikkia palveluita. Ja sitten jokaisesta palvelusta meillä on erillinen palvelukuvaus, eli arkistolla ja reseptillä on sitten erilliset palvelukuvaukset, ja siellä on näissä ehdoissa ja palvelukuvauksissa on mainittu sekä Kelan vastuut, myöskin liittyjän vastuut. Ja sitten näiden lisäksihän oli vielä se kantasopimusmallin mukainen sopimus, jonka teette sen teidän mukana liittyvän kanssa, teidän vuokralaisen kanssa. Ja vielä noista hakemuspapereista, niin meille tosiaankin ei tarvitse lähettää muuta kuin se hakemussitoumuspaperi. Eli kaikki muut dokumentit, mitä siellä on, niin säilytte sitten itsellenne. Ja myöskin tämä kantasopimusmallisopimusta ja vuokralaisen kanssa, niin se jää teidän niin kuin itse arkistoitavaksi. Mennään sitten tuohon käyttöönottokokeeseen. Ja tässä nyt puhutaan potilastiedon arkistosta, tästä käyttöönottokokeesta. Eli se on tämmöinen hyvin yksittäinen koetilanne. Se on rajattu, hallittu ja suunniteltu etukäteen. Ja olette sopinut siellä ehkä potilastietojärjestelmätoimittajan kanssa se päivämäärän, milloin sen aiotte toteuttaa. Ja sillä varmistetaan sitten, että teknisesti tämä tuotanto toimii sinne potilastiedon arkiston osalta. Löytyy tämä käyttöönottokoemateriaali sieltä kanta.fi-sivuilta, kantapalvelujen käsikirjasta, eli sieltä löytyy ihan tarkat ohjeet, mitä tehdään, miten se menee se käyttöönottokoeprosessi siellä. Sieltä löytyy nämä meidän lomakkeet, suunnitelma- ja raportointilomakkeet.
Ja reseptin osalta vielä tuolla alla on mainittu se, että tästä me ollaan luovuttu tästä käyttöönottokokeesta, eli reseptissä ei tehdä tämmöistä käyttöönottokoetta, vaan ainoastaan poikkeustilanteissa. Eli lähinnä ollaan pyydetty silloin, kun on joku uusi tuommoinen sähköisen reseptin järjestelmä on sertifioitu ja siellä on ensimmäisiä käyttäjiä tulossa, niin ollaan niiden ensimmäisten käyttäjien kohdalla pyydetty tekemään se käyttöönottokoe. Mä puhun reseptiin. Reseptillä voidaan tehdä semmoinen tuotantovalmiuden varmistaminen sit sen liittymisen jälkeen, niin se on hiukan samanlainen kuin käyttöönottokoe. No mitä sitten siinä tehdään siinä käyttöönottokokeessa? Niin siinä tehdään tämmöiselle testipotilaalle, tehdään informointi, käsitellään sen testipotilaan suostumusta ja kieltoa, tehdään luovutuskieltoa ja luovutuskiellon poistoa, sille luodaan tämmöinen palvelutapahtuma ja tehdään siihen liittyvä hoitoasiakirja, ja käytännössähän se tarkoittaa sitä, että tehdään asiakkaalle sitten ajanvaraus ja tehdään niitä kertomusmerkintöjä. Ja sitten myöskin katsotaan, haetaan testipotilaan tietoja sieltä potilastiedon arkistosta, mitä muuta on sinne arkistoitunut, eli pyydetään tämmöinen luovutus, ja myöskin sitten voidaan tarkastella niitä, mitä on itse sitten kirjattu. Ja käyttöönottokokeen aina tekee se, joka on tehnyt sen liittymishakemuksen, eli sen organisaation siellä tiedot kulkee sitten siellä sanomilla. No sitten raportointivaihe, kun on tehty tämä käyttöönottokoe, niin miten sitten siitä raportoidaan? Eli siellä on ihan sen lomakkeen mukaisesti sitten laitetaan ne käyttöönottokokeen tekijä raportoiseen, ja jos siellä on ollut jotain ongelmia, niin kerrotaan ne ongelmatilanteet ja kuinka ne on sitten ratkaistu. Ja tässä on toiveena se, että se raportti sitten toimitetaan Kelaan niin ihan muutama päivä sen onnistuneen käyttöönottokokeen jälkeen. Viimeistään, että sen voi hetikin palauttaa sinne. Ja mehän näitä raportteja lähetellään sähköpostin kautta. Ja mitä sitten tapahtuu sen jälkeen Kelan puolella, niin Kela sitten, kun tarkistaa sen raportin, niin hyväksyy sitten potilastiedon arkistoon liittymisen. Eli siinä vaiheessa, kun meille tulee tuo hakemus, niin me hyväksytään teidät käyttäjäksi ja siitä lähtee teille sähköpostilla ilmoitus. Ja sen jälkeen, kun se käyttöönottokoe on suoritettu sillä testitapauksella, niin sen jälkeen voi sitten aloittaa sen tuotantokäytön ja hyväksytään sitten varsinaiseksi liittyjäksi. Ja me ilmoitetaan siitä myöskin siitä hyväksymisestä niin THL:lle. THL:n koodistopalveluun tulee tieto siitä ja samoin meidän kanta.fi-sivulle, sieltä voitte nytkin katsoa, ketkä yksityiset on jo liittynyt potilastiedon arkistoon, että sieltä löytyy kaikki organisaatiot, jotka on jo mukana. Ja sen jälkeen sitten erittäin tärkeää on tämä tehostettu seuranta sitten omien palvelutuottajien ja sitten apteekkien kanssa, myöskin näissä reseptiasioissa varsinkin, niin siinä alussa. No sitten tuossa, kun sanoin, että potilastiedon arkistolla ja reseptillä on hiukan poikkeava menettely, eli tuossa potilastiedon arkistossa tehdään se käyttöönottokoe, eli se tarkoittaa sitä, että se tehdään ennen sitä varsinaista liittyjäksi hyväksymistä. Reseptipalvelussa on jo niin paljon ollut sitä kokemusta sen käytöstä, ja järjestelmätoimittajat ovat hyvin kokeneita tässä, joten on jätetty sitten se Kelan välivaihe sen suhteen pois. Eli siinä se tapahtuu niin, että kun on hakemus tullut meille, niin me hyväksytään tiettyjen kriteereiden perusteella. Eli silloin, kun te olette terveydenhuollon toimintayksiköitä tai sitten olette itsenäisiä ammattiharjoittajia, niin me voidaan sitten ihan Valverin rekisterin perusteella teidät hyväksyä sitten palvelun käyttäjäksi, ja edellytyksenä tietysti, että teillä on sertifioitu järjestelmä käytössä. Ja mikäli te haluatte sitten sen jälkeen, kun te olette liittynyt, niin tehdä tämmöisen ennen varsinaisen potilaalle määrättävää reseptiä, niin tehdä testihenkilötunnuksella se resepti ja katsoa sen onnistuminen, niin on mahdollista tehdä tämmöinen tuotantovalmiuden varmistaminen. Ja tässä se koordinointi tapahtuu sen järjestelmätoimittajan avustuksella, ja me ollaan
toimitettu näitä testihenkilötunnuksia järjestelmätoimittajille. Samoin kuin heillä on myöskin tuossa potilastiedon arkiston suhteen, niin niitä testihenkilötunnuksia teille annettavaksi. Ja mitä tässä käytännössä tapahtuu tässä reseptin tuotantovalmiuden varmistamisessa, niin siinä tietysti täytyy olla mukana se lääkäri, jolla on se varmennekortti, niin hän kirjoittaa sitten testihenkilölle reseptin, hakee ne reseptit reseptikeskuksesta tarkisteltavaksi ja sitten tulostaa yhteenvedon niistä sähköisistä resepteistä. Ja mikäli te haluatte, teidän organisaatio haluaa ottaa vastaan niitä uudistamispyyntöjä potilailta sekä apteekin tai Omakannan kautta, niin on mahdollista sitten varmistaa vielä se uusimispyyntöjen kulkeminen, niin silloin tarvitsee mukaan apteekin. Eli vaatii sen, että apteekki tekee siihen reseptiin sen lääketoimituksen ja lähettää sen sitten teidän organisaation uusittavaksi. Ja samalla tavalla, niin kuin tuossa käyttöönottokokeessa, niin te voitte tehdä sen raportin ja sopia sen raportin käsittelystä sitten sen potilastietojärjestelmän toimittajan kanssa. Eli te ette siellä varmistatte sen, että se toimii. Ja tietystihän teillä on, että kun teidät hyväksytään liittyjäksi, niin te voitte sen omaan aikataulunne mukaan sitten ottaa tämän palvelun käyttöön. Ja sitten oli tuo käyttöliittymä noista tuohon rekisteripitäjän tietoihin, eli tätä tarvitaan siinä potilastiedon arkiston käyttöönottokokeessa. Niin käydään läpi tämä vielä. Eli on tämmöinen käyttöliittymä tähän arkistoituun aineistoon, ja se on nyt sitten nimetty arkistohoitajan käyttöliittymäksi. Ja tämä käyttöoikeus sitten käyttöliittymään kytketään siihen varmennekortin numeroon, ja tämä numero täytyy antaa sitten olla tiedossa siinä vaiheessa, kun te teette sitä hakemusta siihen potilastiedon arkistoon. Ja tässä on hiukan vähän se, että miten sitä voidaan kytkeä näitä tietoja, niin yksi varmennekortti voidaan kytkeä yhteen tai useampaan rekisterinpitäjään, ja taas yhteen rekisterinpitäjään voidaan kytkeä yksi tai useampi varmennekortti. Ja vielä on aika paljon kysytty se, että kuka voi olla sitten tämmöinen arkistohoitaja täällä, niin Kela ei periaatteessa ota kantaa sitten se, että mikä se toimenkuva on. Ja tässä on hiukan sitten sen arkistohoitajan käyttöliittymän, se käyttöoikeuden rajautuminen riippuen siitä sitten, että onko kyseessä suoraliittyminen tai yhteisliittyminen, niin suoraliittymisessä se käyttöliittymän käyttöoikeus rajautuu yhteen tai useampaan rekisterinpitäjään, johon se toimikortti on kytketty, ja sitten edellä mainitun lisäksi käyttöoikeus siihen aineistoon, joka on tuotettu pääliittyjän alla. Pois lukien sitten tiedonhallintapalvelun tuotetut nämä kielto- ja suostumusasiakirjat. Ja täällä on vielä huomioina, että mikäli vuokralainen haluaa päästä sitten arkistohoitajan käyttöliittymän kautta omaan rekisteriin, niin se on tehtävä suora liittyminen. No mikä tämä käyttöliittymä on? Niin tämä on tämmöinen web-pohjainen käyttöliittymä, ja tällä pystytään tekemään hyvin tämmöisiä rajattuja toimenpiteitä, niin esimerkiksi haku, asiakirjan katselu ja mitatietojen muutos. Ja nämä toimenpiteet sitten lokitetaan vielä. Ja käyttöliittymällä näkee ne asiakirjat sellaisenaan, kun ne siellä arkistossa on, asiakirjojen kaikki kuvailutiedot ja asiakirjojen kaikki versiot. Et kovin monipuolisia toiminnallisuuksia sieltä ei pystytä tekemään, ainakaan tässä vaiheessa. Ja sitä arkistohoitajaa tarvitaan siinä käyttöönottokokeessa. Ja roolina on sitten se, että hän tutustuu siihen käyttöönottokoesuunnitelmaan etukäteen. Hän testaa sitä käyttöliittymää ennen sitä käyttöönottokoetta, että hän pääsee testaamaan, oliko se noin 10 päivää aikaisemmin sitä, että se toimii. Tosin silloin ei varmaan tuotettu sinne mitään, että ei sieltä näe vielä mitään. Ja sitten sen jälkeen siinä käyttöönottokokeessa niin tarkistaa sen, että ne asiakirjat on arkistoitunut, eikä ne ole jäänyt minnekään välivarastoon. Eli hänen rooli on tietysti aika merkittävä tässä käyttöönottokokeessa. Ja se, että ne kaikki on tallentunut sinne oikein, eikä ne ole mennyt kenenkään niin kuin muun rekisteripitäjän tietoihin. No
No tuossa on vielä vähän tuo ero eri palveluilla, että miten tämä tuotantokäytön aikainen aloitus on. Eli tuo potilastiedon arkisto, sen tuotantokäytön voi aloittaa välittömästi onnistuneen käyttöönottokokeen jälkeen. Eli siinä näkyy, että kun käyttöönottokoe on tehty ja se on itse todettu, että se on onnistuneesti suoritettu, niin voidaan aloittaa siinä se käyttöönotto kyllä jo siinä vaiheessa, siinä kun toimitetaan raportti Kelalle ja saa sen hyväksymisen. Siinä ei kovin kauaa kuitenkaan kestä, kun se raportti meille toimittaa, että se hyväksyminen tulee. Ja reseptissä tietysti sit heti, kun on saanut sitten sähköpostilla se ilmoituksen siitä, että voi aloittaa sen reseptien kirjoittamisen. No vielä muutama huomio tässä ihan aika loppumetreillä siitä potilastiedon arkiston tuotantokäytöstä. Niin täällä on nyt tietysti kovasti toivottu, että näitä asiakirjoja arkistoitaisiin semmoiseen tasaiseen tahtiin sitä mukaan, kun ne asiakirjat syntyvät, että ei jätetä niitä minnekään niin kuin odottelemaan ja odottelemaan sitä parempaa aikaa niitä arkistoida. Ja sitten tietysti se, että se todella paljon suurempi se tuotantokäytön kapasiteetti on, ja se tietoliikenne on paljon suurempaa kuin reseptissä. Me seurataan kyllä kantapalveluissa sitten ihan reaaliaikaisesti sitä, kuinka paljon se arkistointi siellä kestää, ja jos tulee jotain viiveitä, niin heti ryhdytään toimenpiteisiin sen. Täällä vielä on erityisesti mainittu, että nämä informointi- ja suostumusten kysely on aika kuormittavaa tällä hetkellä, ja tuossa on vielä huomio se, että järjestelmän tulokset, informoinnit ja kielot saavat olla potilastietojärjestelmän välimuistissa tuon vuorokauden ajan. Sitten on vielä tuossa se, että tuotantoaikaisten eräajojen ajoittaminen, eli voi tietyllä tavalla, ettei heti niitä, jos ei arkistoidu, vaan eräajona laittaa ne sitten arkistoitumaan. Tämä on erityisesti julkisella sektorilla, että ilmeisesti tästä ei ole vielä ihan annettu yksityiselle puolelle tätä ohjeistusta tähän liittyen, mutta mahdollisesti sitten ohjeistetaan myöhemmin. No sitten vielä tuosta häiriöhallinnasta, että vaikka tietysti pyritään, että kaikki toimisi oikein hyvin, niin aina valitettavasti siellä tulee niitä tietynlaisia katkoksia tai ongelmia tai laiterikkoja ja tämän tyyppisiä siellä, että tietysti se arkiston puolella ei ole ehkä niin katastrofaalinen tämmöinen katkos kuin reseptin puolella, että jos reseptikeskus ei toimi, niin silloinhan potilas ei saa sieltä apteekista sitten sitä sähköistä lääkemääräystä niin kuin kovinkaan helposti, että siinä on sitten tämmöiset varamenettelyt käytössä. Ja arkiston puolella tietysti siinä on se, että ei saa niitä luovutushakuja, jos potilas on antanut suostumuksen ja voi katsoa niitä tietoja esimerkiksi toisessa organisaatiossa tehtyjä asiakirjoja, niin se tietysti on sitten, jos tämmöinen potilastiedon arkistossa on se katkos, niin on ongelmallinen, mutta tietysti niitä asiakirjoja voidaan siinä omassa organisaatiossa sitten arkistoida häirien päätyttyä. Ja reseptinkin suhteen on, että potilastietojärjestelmä, jos siellä on häiriö, niin se tulostaa sitten sen paperisen reseptin. Et jos potilas on vastaanotolla, niin sen kyllä saa sitten hoidettua sen asian. Mutta se, että tärkeää, että varmistutte, se on varmaan tuossa omavalvontasuunnitelmassakin erittäin niin kuin tärkeänä asiana otettu, se, että se loppukäyttäjä siellä teidän yrityksessä tietää, että mitä hän tekee siinä tilanteessa. Ylipäätään ei tarvitse olla isosta ongelmasta kyse, vaan ihan pienestäkin ongelmasta, että kehen hän ottaa yhteyttä, että siellä on järjestetty se lähituki. Ja pääsääntöisestihän se häiriöselvittely menee siten, että otetaan ensin yhteyttä siihen järjestelmätoimittajaan, ja järjestelmätoimittaja sitten ottaa yhteyttä kantapalveluun. Eli meillä ei ole mahdollista sen loppukäyttäjään niin kuin tukea järjestää mitenkään kantapalvelun puolesta. Ja meillä on häiriötilanneohjeet, että kannattaa tutustua etukäteen siihen, että kuinka, ja kannattaa teidän sähköisen reseptin osalta esimerkiksi sopia siellä lähiapteekin kanssa tehdä sitä yhteistyötä semmoisissa tilanteissa, jossa reseptikeskukseen ei ole yhteyttä. Ja vielä tuossa Päivi puhui esityksessään kyllä tuosta, että näistä potilaan tietojen käytöstä ja valvonnasta, eli nehän kaikki lokitetaan, eli kaikista, mitä sinne menee sillä omalla kortillaan tunnistautuu ja katselee niitä tietoja, niin kaikista jää sinne sitten se jälki. Ja potilaalla on sitten oikeus saada
tieto siitä, että kuka on käsitellyt ja katsellut hänen tietojaan. Ja sitten liittyjänä, varsinkin jos te olette tämmöisessä yhteisliittymisessä, niin teillä on tietysti velvollisuus sitten seurata tätä tietojen käytön lainmukaisuutta ja ryhtyä sitten niihin väärinkäytöstä edellyttämiin toimenpiteisiin. Ja tuossa oli vielä sitten tuo yhdellä dialla tuo lopetus, eli tietysti tässä on jo varmaan tullut niin paljon tavaraa teille, että ja pari tuntia tätä tietoa siitä, mutta että ylipäätään ymmärtää, että minkälainen tietovaranto on tulossa käyttöön. Eli tässä on erittäin se oma valvontasuunnitelma erittäin tärkeässä osassa. Ja tietysti se, että teillä on se oikein hyvä järjestelmä, millä te käytätte kantapalveluita, eli se pitää olla se sertifioitu järjestelmä. Ja teette hakemuksen käyttöönottokokeen. Ja sitten vielä se on huomiona, että käyttöönottokoetta varten tarvitaan arkistohoitajan käyttöliittymää. Ja tuossa on vielä sitten se tiedoksi teillekin, että järjestelmätoimittajan näkökulmasta sitten niin hän aikatauluttaa näitä liittymisiä oman järjestelmän käyttöönotoissa ja sitten hänellä on myöskin, että me koulutetaan järjestelmän toimittajia siitä, että he pystyvät opastamaan teitä sitten tässä käyttöönotossa. Ja tuossa on vielä noita meidän yhteystietoja, eli tuotannonaikainen tukipalvelu on tuolla lähinnä järjestelmätoimittajille yhteydenottokanavaksi. Ja sitten tuohon liittymisasioita, eli tuo kanta@kanta.fi. Mikäli viestintää tarvitsee konsultointia, niin on tuolta löytyy ja sitten oli tuo Päivinkin mainitsema THL:n yhteystieto. No niin, pari minuuttia aikaa ennen Päivin esitystä, että onko teillä kysymyksiä tullut tai onko tullut etukäteen sieltä sähköpostilla?